happy day. Oh, happy day. Can it be true? Are you feeling it too? It's a dream come true. Oh, happy day. Tulossa lähiaikoina elokuvateattereihin. We have our heading. Nyt mentiin! Mielikuvituksen lumosta ja taijasta. Suuriin seikkailuihin taivaanrannan taa. On vain yksi Disney. Are you ready to rock? Suurimmat menestykset Blu-ray-levyinä. Täydellinen 1080p-kuva. Ja ylivoimaisen laadukas surround-ääni. Thank you, Jack. You're welcome. Welcome to Sky High. The sky is falling! Wow. Bluescape nostaa näiden elokuvien katselukokemuksen uusiin korkeuksiin. Uudista elokuvakokoelmasi suurimpien menestyselokuvien Disney Blu-ray-versioilla. Ihastuttavia pikkuveijareita. Kuinka pian pennut voidaan vieroittaa? Ei ikinä, emme yhtäkään. Kuinka? Teidän on tehtävä se tänä yönä! Siinä ne menevät ja suoraan puistoon. Ei ketään kotona paitsi kokkivuori. Hän katselee meitä. Kukaakohan se tähän aikaan?
Walt Disneyn 101 dalmatialaista. Ensimmäistä kertaa 2 levyn Disney-DVDnä. Yksi kaikkien aikojen rakastetuimmista Disney-klassikoista, jonka kuva ja ääni ovat upeasti parannettu. Siitä tulee sensaatio! Täysin uutta lisämateriaalia, pelejä, musiikkivideoita ja 101 virtuaalidalmatialaista. Se on ihana ajatus. Walt Disneyn 101 dalmatialaista. Ensimmäistä kertaa 2 levyn Disney-DVDnä. Mutta vain rajoitetun ajan. Odotahan! Kadu vielä! Ensimmäistä kertaa DVD-juhlajulkaisuna. Walt Disneyn swingaava klassikko Aristokatit. Miau. Pääosassa Herttuatar ja sen 3 suloista pentua. Miksi sinä aina ensin? Olen hieno nainen, siksi. Tuskin olet. Sinä olet vain sisko. Nelikon Sieppaa. Ahne, hovimestari, joka havittelee kissojen perintöä. Miten meille nyt käy? Pystyykö O'Malley, pesun kestävä kujakissa, pelastamaan kissaperheen? O'Malley ystävineen auttaa Herttuatarta ja pentuja pääsemään takaisin kotiin. Anna tassua, jätkää. Sehän on mieletöntä, crazy! Lisämateriaaliin kuuluvat upouusi virtuaalilemmikkipeli sekä kaivattu suosikkilaulu. Kaikki päästä rytmin kattien. Kaikki tahtoo. Walt Disneyn Aristokatit. Disney-DVDnä.